TSM Kuparinen ja Häkkiraidit on vapauttelu SM-kisosta. Mulla on Timo Perho, joka voitti Eero Kosamon. Kiitos. Vapauttelu SM-kisossa. Se tuli kultaa, -93. Työvoitto ei ollut niin helppo kuin kuviteltiin. Mä ajattelin, että tulee keskeytysvoitto siihen käydä lopussa, mutta no, kaveri oli sisukas. Niin varmaan kuvitteli jokainen täällä yleisössä, koska kaveri tosissaan tipahti siihen ensimmäiseen erään loppuun ja kello pelasti. Ja niin varmaan kaikki kuvittelivat, että matsi päättyi siihen, koska mies oli tosi. Mä en edes tiennyt, että erään loppuun siihen. Mä ihmettelin, että miksei se tuomari laske lukuun. Mutta mies siinä virkosi ja oli sitten tosissaan aika sisukas. Kyllä, pakko nostaa hattua kaverille. Ei ollut mikään ihan mikä vaan kaveri, vaan oli ihan niin kuin kova kaveri. Pisti aika kovin kampoihin sitten saada kaksi erää. Joo, siinä toka erän jälkeen, siis mä muistan, kun meni kolmanteen erään, mulla oli jalat ihan puuta. Se ihan paskana oli, kun meni kolmanteen erään, mä olin, että ei vittu, että miten mä pystyn liikkumaan enää. Voitto tuli. Kuinka hyvä tuntui? No ei sitä vielä tajuukaan, kun on niin rikki. No mutta kultaa tuli nyt ja mitä sä ajattelit sitten jatkaa? En mä tiedä, tässä on ollut 2,5 vuotta ottelutauko, että nyt oli tämmönen, otettiin ruosteet pois ja sitten nyt pieni tauko, viikko pari ja sitten takas reenien pari ja katsotaan sitten tuossa ammattilaismatsia syksyllä. Sulla on tauko? Onko sulla mistä? Joo, 2011 mä ottelin edellisen matsin. Sen jälkeen mun leikattiin polvia ja siinä oli vuosi meni kuntouttaessa. Okei, okay. No nyt tuossa sanot, että vähän ruostet pois, niin miltä tuntui palaa tuohon kehään? Tuntuuko se, että sitä ruostet oli? No oli sitä vielä, kun kyllähän niin kuin matsi olisi loppunut aikaisemmin, jos ruostet ei olisi. Mutta tästä on hyvä jatkaa. No mainitsit tuossa ammattilaisotteluun, niin onko mitään toivetta missä päin? Ei ole mitään, mutta ainakin alempi painoluokka. Tuonne mä menin vaan sen takia, kun oli molempia päiviä puntari. Oikeahan painoluokka mulla on 83 tai 84. Aivan. No toivottavasti nähdään lisää. Oli viihdyttävä ottelu. Joo, kiitoksia. Oli ja kyllä mun mielestä se olisi pitänyt siinä lopettaa siihen ensimmäiseen erään. Mutta, mutta me ollaan katsojia, ei tuomareita. Onneksi olkoon voitosta. No, kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos.